No mehän ollaan meidän alueella lähdetty ihan omalla tavalla tekemään tätä verkostona, niin kuin kaikki muutkin. Mutta meillä on ollut se lähtökohta, että me yritetään saada yhtä hyvää palvelua jokaiseen meidän verkoston jäsenen oppilaitokseen tai järjestöön, mitä meillä on mukana. No, tärkeintä on ollut just se yhteinen eteispalvelumalli. Sitten meillä on kirjoitettu toimintaohjelma ja kumppanuussopimus, jotka mahdollistavat sen, että ne eteispalvelumallissa mallinnetut toimenpiteet ja tasalaatuisuus toteutus mahdollisimman hyvin kaikissa organisaatioissa. Se on ollut semmoinen tärkeä juttu. Toimintaohjelmassa on myöskin sitten kirjattu auki vastuut, suositukset, toimenpiteet, miten me saadaan tämä mahdollisimman hyvin toimimaan. Ja meillä on alueellinen kehittämistyöryhmä, jossa on puolen vuoden puheenjohtajuudet, ja he pitää sitten huolen siitä, että ne asiat sitten ihan oikeasti tapahtuu. No, kyllä se on ollut tämä verkostoyhteistyö, eli me ollaan yhdessä verkoston kanssa tehty tämä eteispalvelumalli ja muut mallinnukset tällä alueella sillä tavalla toimittu alhaalta ylöspäin, että kukaan ei ole tullut sanomaan, että näin tehdään ja näin toimitaan, vaan ne on yhdessä mietitty, mikä palvelisi parhaiten tämän alueen ihmisiä ja mikä sopii tietenkin se, että mikä sopii parhaiten näihin meidän alueen organisaatioihin. Loistava, hieno verkosto, joka on vienyt asioita eteenpäin. No, oikeastaan se, että kun tässä on vapaaehtoista tämän tyyppisessä projektissa olla mukana tai ei olla mukana, niin se, että kun meillä on nämä lähetit eri organisaatioissa, että miten hyvin ne innostuu informoimaan omia ihmisiä, se on aina hyvin vaihtelevaa, mutta ollaan onnistuttu, kun ollaan töitä paiskettu. Ja varmaan sillä on niin kaikille hankkeille tuttu haaste ja sudenkuoppa on se, että kun tulee organisaatiossa muutoksia, ihmiset vaihtuu, on kiireitä ja muuta, niin sitten saattaa tämmöinen yhteinen asia nopeasti unohtua, mutta kovasti ollaan koetettu jumpata ja valita oikeita toimijoita sinne organisaatioihin. Oikeastaan tämä yhteistyö on nyt se tärkein, mitä tässä on hehkutettu, että ilman tätä ei tätä verkostoa olisi syntynyt, tätä yhteistyötä ei olisi syntynyt. Me ollaan saatu näkyvänä osoituksena kumppanuussopimusaikaan siinä, ja nyt näyttää ihan hyvältä, että tämä jatkuu puheenjohtajuuksien kautta tämä työ. Kyllä, ja sitten meillä on toimintaohjelmassa muutamia yhteisiä tapahtumia ja yhteisiä koulutuksia, joita jatkossakin tullaan järjestämään tällä alueella.